Tässä on legendaarinen Hotel Camp. Mennään sinne sisälle katsomaan, mitä on tulossa myyntiin. Näissä 5 tähden executive-huoneissa ei ole varmaan kovin moni päässytkään vierailemaan. Näitä tavaroita me lähdetään hakemaan nyt tässä syksyllä ja lokakuussa aloitetaan myynti. Kaikkea täältä ei tule, mutta iso osa näistä huonekaluista ja sisustusesineistä tupsahtaa verkkokauppaan lokakuussa. Eli kämpissä myöskin uudistuu tämä ravintola- ja brasseripuoli ja myöskin täältä tulee sitten aika uniikkeja juttuja tarjolle tuohon syksyn kakkosvaiheeseen. Katsotaan, pystyttäisikö vähän jotain kuviakin ottamaan täällä, ettei häiritä vaan asiakkaita. Ja näytän vähän, että mitä voisi olla tulossa. Jos on sisustushaaveita 5 tähden hotellityyliin, niin tosiaan lokakuussa alkaa sitten tulla. Viimeksi tavarat meni muutamissa tunneissa, joten olehan nopea.